Vauva nukke! Hei ystäväni, tule mukaani kävelylle! Kultaseni, leikitään! Sidon silmäsi! Uusi leikki! Kyllä kultaseni, kohta näet mihin vien sinut! Tule! Nyt olemme perillä. Tule kultaseni. Emma, arvaa missä olemme. Se on jotakin pehmeää. Patio. Mitä tämä on? Siekkalaatikko. Me olemme siekkalaatikolla. Oikein Emma kulta. Katso. Hienoa, Emma! Käännetään rapumuotti. Hop. Wow. Ihana rapu! Sepä oli hauskaa! On aika jatkaa leikkiä ja jatkaa matkaa. Tule kultaseni, sidotaan silmäsi. Mitäköhän seuraavaksi on luvassa? Jatketaan matkaa! Kohta näet, mitä tulee seuraavaksi. Arvaatko jo, mikä on seuraava paikka? Tule kultaseni. No, katsotaanpa. Aivan oikein. Hienoa, Emma, sinä arvasit. Vettä. Ihanan raikasta. Vai niin, Emma, haluat siis uida? Sitä varten meillä on mukana uimapuku. Uimapuku on vaihdettu. Voimme mennä veteen. Minä pidän uimisesta. Eikä olekin hauskaa, Emma? Ihanaa! Emma, katso kuinka paljon vedessä oli kaloja! Meillä onkin mukana onki! Ai, kaloja! Sininen kala? Kala taisi syödä. Minä sain kalan. Tule tänne, pikkukalanen. Emma kulta, katso. Päästetään kala takaisin veteen. Ja nyt on aika tulla ulos vedestä. Kuivattelemaan. Tule kultaseni. Tule tänne, Emma. Et vilustu. Tule, vaihdetaan vaatteet. Noin. Noin, oletpa hyvän näköinen uinnin jälkeen. Tule, Emma kulta. Sidotaan silmät. Leikki jatkuu. Mennään! No niin, arvaatko missä nyt olemme? Noin. Ole hyvä. Omena?
hyvää ruokahalua? Voileipä. Aivan oikein. Olemme eväsretkellä. Oi, onpa kaunista. Tässä on sinulle teetä, Emma. Herkullista. Onpa luonnossa ihanaa olla. Oletko sinä koskaan leikkinyt tällaista leikkiä? Voit kokeilla sitä ystäviesi kanssa. Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso, mitä teemme seuraavassa videossa. Nähdään kohta taas. Hei hei!